Hei kaikki, tervetuloa taas Haudattu podcastin pariin. Tällä kertaa matkustetaan Thaimaahan. Mä en itse ole koskaan Thaimaassa käynyt, vaikka se suosittu matkakohde suomalaisille onkin. Ehkä vielä joskus sielläkin voin vierailla. Mulle ei tule ihan äkkiseltään mieleen, että olisin kuullut muissa podcasteissa Thaimaassa sattuneista rikoksista, ja muutenkaan juuri tämä tapaus, josta kohta kerron, ei taida olla hirveän tunnettu. Se on kyllä myös aika uusi, eli tapahtunut vuonna 2023. Erikoisia käänteitä siitä ei kuitenkaan puutu, ja uskon, että se kiinnostaa teitäkin. Aloitetaan siis. Tämä tapaus sijoittuu Ratchaburin kaupunkiin. Ratchaburi sijaitsee Keski-Thaimaassa, 80 kilometrin päässä pääkaupunki Bangkokista. Se on matkailukaupunki, jossa on useita nähtävyyksiä, kuten esimerkiksi Tham Kaopin luola, joka on noin 200 metriä korkea ja sisältää kauniita tippukiviä. Ratchaburin läpi virtaa Mekongjoki, joka on 132 kilometriä pitkä. Mekongjoen varrella on monia vilkkaita markkinoita, joissa ihmiset tykkäävät kävellä. Joka vuosi 13. huhtikuuta pidetään 3 päivän ajan Songkran vesifestivaali, joka on Thaimaan tärkeä perinteinen juhla. Ihmiset roiskuttavat toisiaan puhtaalla vedellä, toivoen puhdistavansa edellisen vuoden epäonnen pois. Kaiken kauniin ja puhtaan kanssa aloitetaan uusi vuosi. Vuoden 2023 Songkran-festivaalin aikana Ratchaburissa kuitenkin paljastui rikostapaus, joka tutkimusten myötä paljasti monia muita rikoksia. Näiden tapausten ajanjakso ulottui 8 vuoden ajalle. Vahvistettuja uhreja oli ainakin 15, mikä järkytti koko maata. Tarina alkaa vuoden 2023 huhtikuusta. Huhtikuun 14. päivä vuonna 2023 oli torstai ja Thaimaan Songkran-festivaalin toinen päivä. Tänä päivänä eräs nainen yhtäkkiä pyörtyi tuntemattomasta syystä maahan Mekongjoen rannalla. Lähellä olevat ihmiset huomasivat naisen kaatuvan ja ryntäsivät katsomaan hänen tilaansa. Kun he huomasivat, että nainen oli tajuton, he soittivat kiireesti hätänumeroon. Muutaman minuutin kuluttua lääkintähenkilöstö saapui paikalle, mutta nainen ei enää hengittänyt. Naista yritettiin elvyttää, mutta se ei onnistunut. Nainen julistettiin kuolleeksi ja lääkintähenkilöstön alustavan arvion mukaan kuolinsyy oli sydämen pettäminen, mahdollisesti äkillisen sydänkohtauksen vuoksi. Poliisit saapuivat pian myös paikalle. Joidenkin silminnäkijöiden mukaan nainen oli yksin, kun hän yhtäkkiä kaatui maahan. Poliisit päättelivät, että kyseessä oli luonnollinen kuolema sairaskohtauksen takia. Tutkimuksissa selvisi, että kuollut nainen oli nimeltään Siriporn Khanwong, lempinimeltään Koi. Koi oli 32-vuotias töissään menestynyt liikennainen, jolla oli 10-vuotias lapsi. Hänen taloudellinen tilanteensa oli hyvä. Koin vanhemmat olivat hyvin järkyttyneitä ja surullisia tyttärensä äkillisestä kuolemasta. Vanhemmat eivät hyväksyneet poliisien johtopäätöstä sairaskohtauksesta, sillä Koi oli yleensä erittäin terve, eikä hänellä ollut aiemmin sydänongelmia. Epäilyttävää oli myös, että jotkut Koin henkilökohtaiset tavarat olivat kadonneet. Mukaan lukien 50 000 Thaimaan bahtia, eli noin 1300 euroa käteistä, Louis Vuitton merkkinen käsilaukku ja iPhone 14 Pro Max puhelin. Näiden kadonneiden asioiden kokonaisarvo ylitti 140 000 bahtia, eli 3500 euroa. Koin vanhempien vaatimuksesta poliisit aloittivat lisätutkimukset. He tarkistivat ensin tapahtumapaikan läheisyydessä olevat valvontakameranauhoitukset nähdäkseen, voisivatko he löytää joitakin huomiotta jääneitä yksityiskohtia. Ja näin he tekivätkin merkittävän löydön. Valvontakameranauhoitukset osoittivat, ettei Koi ollutkaan yksin kuolinpäivänään. Hänen vierellään oli toinen nainen. Kun naiset kävelivät joen rannalle, Koi ja tämä nainen erosivat tuntemattomasta syystä. Koi käveli kohti jokea, jossa oli portaat, jotka johtivat alas rannalle. Toinen nainen ei kuitenkaan seurannut häntä alas,
vaan käveli vastakkaiseen suuntaan. Kadun toisella puolella tämä nainen katseli jatkuvasti kohti joen rantaa, ikään kuin tarkkaillen koin liikkeitä. Pian tämän jälkeen koi pyörtyi joen rannalla. Muutama ihminen juoksi heti auttamaan koita, mutta korkealla seisovan naisen reaktio herätti epäilyksiä. Hän ei juossut joen rantaan auttamaan toveriaan, vaan palasi autolleen hakemaan jotakin ja käveli hitaasti kohti jokea. Jonkin ajan kuluttua tämä nainen poistui paikalta salamyhkäisesti ja lähti autollaan pois, välittämättä koin pyörtymisestä. Koin perheen vahvistuksen mukaan valvontakamerassa näkyvä nainen oli tämän pitkäaikainen ystävä nimeltä Sararat Rangsivuttaporn. Sararathia kutsuttiin lempinimellä Am. Hän oli 36-vuotias, eli 4 vuotta vanhempi kuin Koi. Tutkimuksissa selvisi, että Amin entinen aviomies oli poliisi nimeltä Withun Rangsivuttaporn. Naimisissa ollessaan he asuivat poliisien työsuhdeasunnossa ja heillä oli 2 lasta. Myöhemmin Withunista tuli poliisiaseman varajohtaja ja perhe muutti parempaan taloon. Pariskunta oli eronnut 3 vuotta ennen tätä tapausta, mutta ehkä lasten vuoksi he tapasivat edelleen säännöllisesti ja heidän välinsä olivat läheiset. Katsottuaan valvontakameran nauhoitukset, Koin perhe oli varma, että Am oli tappanut Koin taloudellisista syistä. Poliisit etsivät Amin käsiinsä ja kysyivät tältä, oliko hän ollut Koin kanssa tämän kuolinpäivänä. Am kielsi tämän, kunnes poliisit esittivät valvontakameran nauhoitukset. Tässä vaiheessa Amin täytyi sitten myöntää olleensa Koin kanssa. Amin mukaan hän ja Koi olivat sopineet menevänsä temppeliin rukoilemaan ja sitten joen rannalle vapauttamaan eläimiä, jotka olivat vaarassa joutua teurastetuiksi. Tarkoituksena oli kerätä hyvää karmaa. Kun Amilta kysyttiin, miksi hän jätti Koin, kun tämä pyörtyi, hän sanoi, että hänellä oli kiireellinen asia hoidettavana. Hän luuli Koin olevan vain hieman huonovointinen, ja koska hän näki, että monet ihmiset jo auttoivat, hän päätti lähteä ensin. Vaikka Amin vastaus ei ollut vakuuttava, valvontakameranauhoissa ei ollut suoria todisteita siitä, että hän olisi vahingoittanut Koita. Poliisit eivät siis voineet toimia Amia vastaan heti, vaan joutuivat jatkamaan muiden todisteiden etsimistä. Tapaus sai pian julkisuutta ja herätti yleisön huomion. Jotkut ihmiset uskoivat, että pelkästään valvontakameranauhojen perusteella voitiin päätellä Amin olevan syyllinen, koska tavallinen ihminen ryntäisi auttamaan ystäväänsä, jos tämä pyörtyisi, eikä jättäisi tätä oman onnensa nojaan. Kohdatessaan median kysymykset, Am näytti rauhalliselta ja vakuutti, ettei hänellä ollut mitään tekemistä Koin kuoleman kanssa. Am sanoi, että väitteet murhasta olivat täysin perusteettomia. Kuitenkin, juuri kun poliisi tutki tapausta, tapahtui odottamaton käänne. Kun media paljasti Amin epäilyn osallisuuden ystävänsä kuolemaan, poliisi- ja televisioasemat saivat useita ilmoituksia ja vihjeitä. Ilmoittajat kertoivat, että heidän omaisiaan oli myös kuollut äkillisesti sydänkohtauksiin, ja että nämä omaiset olivat tunteneet Amin. Lisäksi näiden omaisten omaisuutta oli kadonnut. Ilmoituksia tehneiden joukossa oli eräs nainen, nimeltään tässä neiti A. Neiti A väitti olevansa Amin ainoa eloon jäänyt uhri. Hän kertoi sopineensa tapaamisen Amin kanssa mennäkseen ostoksille tavarataloon. Tuolloin Am antoi hänelle pillerin, jonka hän sanoi parantavan koronaa ja lievittävän yskää, sekä pullon appelsiinimehua. Pian sen ottamisen jälkeen neiti A tunsi kovaa rintakipua ja hengitysvaikeuksia. Hän soitti välittömästi ambulanssin ja hänet vietiin sairaalaan, missä hän toipui jonkin ajan kuluttua. Neiti A ei vienyt asiaa eteenpäin, koska oli ajatellut vain olleensa allerginen jollekin luontaistuotteen yrtille. Tämän jälkeen Am antoi neiti Aalle rasian kapseleita, joiden hän sanoi olevan laihdutuslääkkeitä, mutta neiti A ei onneksi enää ottanut niitä. Nyt myöhemmin hän antoi kapselit poliiseille. Tutkimuksissa niistä löytyi syanidia, jonka varmaan kaikki tietävät olevan erittäin myrkyllistä ainetta. Neiti A kertoi tunteneensa Amin, koska heidän aviomiehensä olivat poliisikoulun luokkatovereita. Am oli lainannut häneltä 250 000 bahtia, eli noin 6 400 euroa.
Saatuaan tämän vihjeen, poliisit ymmärsivät, että tapaus saattoi olla paljon monimutkaisempi kuin he olivat alun perin ajatelleet. Useat samanlaiset tapaukset eivät ehkä olleet sattumaa, vaan ne saattoivat kaikki liittyä epäiltyyn Amiin. Koska aikaisemmat tapaukset olivat sijoittuneet 8 vuoden aikajaksolle ja tapahtuneet eri puolilla Thaimaata, ne eivät olleet herättäneet paikallisten poliisien epäilyksiä. Uhrien omaiset eivät olleet huomanneet mitään epäilyttävää, ennen kuin näkivät viimeisimmät uutisraportit ja tajusivat aiemmat epäjohdonmukaisuudet. Näiden uhrien joukossa oli sekä miehiä että naisia, mukaan lukien 2 naispoliisia ja useita poliisien perheenjäseniä. Heillä oli yksi yhteinen piirre: hyvä taloudellinen tilanne. 11 päivää Koin kuoleman jälkeen poliisit pidättivät Amin virallisesti. Am oli kuitenkin raskaana ja raskaus oli jo toisella kolmanneksella. Tämä mutkistaisi hieman asioita, mutta palataan siihen vielä myöhemmin. Kun uutinen pidätyksestä levisi, Amin tuttavat olivat järkyttyneitä, koska hän oli yleensä hyvin ystävällinen ja hyvä ihminen, eikä kukaan voinut uskoa hänen olevan sisältään niin paha. Amin pidätyksen jälkeisenä päivänä poliisit tekivät kotietsinnän hänen asunnossaan. He löysivät nestemäisiä lääkeaineita sisältäviä pulloja, monia pieniin pakkauksiin jaettuja pusseja sekä paljon tyhjiä lääkekapseleita. Muutaman päivän kuluttua poliisit tekivät ratsian myös Amin äidin asunnossa. Ne löysivät 2 valkoista jauhetta sisältävää muovipussia sekä joitakin kansioita. Kun poliisit avasivat kansiot, he löysivät 10 eri henkilöiden nimillä merkittyjä asiakirjoja. Poliisit lähettivät löydetyn valkoisen jauheen analysoitavaksi, ja se osoittautui syanidiksi. Syanidi on tosiaan siis myrkky, joka nieltynä aiheuttaa kehon solujen hapenpuutteen ja johtaa sydänkohtaukseen. Myrkytyksen oireisiin kuuluvat huimaus, nopea hengitys ja oksentelu. Vain 100–200 milligramman annos syanidia voi aiheuttaa tajunnan menetyksen minuutissa tai jopa 10 sekunneissa ja johtaa pian tämän jälkeen kuolemaan. Thaimaassa syanidia valvotaan tiukasti ja laittomasta hallussapidosta voi saada 2 vuoden vankeusrangaistuksen. Tiukasta valvonnasta huolimatta jotkut ihmiset ottavat riskin ja osallistuvat laittomaan kauppaan. Poliisit tutkivat Amin omistamat autot ja löysivät niistäkin syanidia. Useat autot olivat olleet uhrien käytössä ennen heidän kuolemaansa. Samaan aikaan oikeuslääkäriltä tuli uusi raportti, joka osoitti, että Koin vatsasta ja verestä löytyi pieniä määriä syanidia. Oikeuslääkärin mukaan syanidi metabolisoituu elimistössä hyvin nopeasti. 24 tunnissa 80% häviää, joten vain pieniä määriä löydettiin tarkemmissa testeissä. Eräs uhri, tässä nimeltään Herra B, oli ollut Amin poikaystävä ennen kuolemaansa. Vuoden 2023 maaliskuussa, eli kuukausi ennen Koin kuolemantapausta, Am soitti yllättäen hätänumeroon ja ilmoitti, että hänen poikaystävänsä B oli pyörtynyt. Kun ensihoitajat saapuivat, Herra B oli jo menehtynyt. Koska Am väitti olevansa B:n tyttöystävä ja odottavansa tämän lasta, B:n perhe ja poliisit eivät epäilleet Amia. Mutta eräs B:n ystävä piti tilannetta epäilyttävänä, sillä tämän kuoliniltana Am oli hyvällä tuulella ja osallistui toisen ystävän syntymäpäiväjuhliin. Herra B:n ystävä myös löysi tämän jäämistöistä omituisen lääkepullon, jossa luki UN 1680. Tämä merkintä tarkoittaa, kuinkas ollakaan, syanidia. Tässä vaiheessa poliisit nyt luonnollisesti epäilivät, että kaikki nämä mystiset kuolemat olivat Amin myrkytyksiä. Huolimatta runsaista todisteista, Am kieltäytyi kuitenkin tunnustamasta syyllisyyttään Koin tai muiden uhrien myrkyttämiseen. Koska tapaus koski useita rikoksia, poliisit perustivat erikoistutkintaryhmän tutkimaan aiempia samankaltaisia tapauksia ympäri Thaimaata. Koska jotkin tapaukset tapahtuivat kauan sitten ja uhrien ruumiit oli jo polttohaudattu, totuuden selvittäminen oli erittäin vaikeaa. Amia epäiltiin osallisuudesta vähintään 9 murhaan, ja muutaman päivän kuluttua epäiltyjen tapausten määrä nousi 13. Tutkinnan edetessä määrä kasvoi jatkuvasti.
Kaikki uhrit olivat olleet tekemisissä Amin kanssa, ja vain yksi myrkytysten uhreista oli selvinnyt hengissä. Erikoistutkintaryhmän perusteellisten tutkimusten jälkeen on pääpiirteittäin selvitetty, miten Am huijasi rahaa. Hän käytti hyväkseen poliisiaseman varajohtajan vaimon asemaa päästäkseen lähelle uhreja, joista monien perheet olivat kytköksissä poliisiin. Am teki etukäteen perusteellisen tutkimuksen kohteistaan ja käytti heidän taloudellista tilannettaan hyväkseen eri tavoilla saadakseen heiltä rahaa. Yksi menetelmistä oli järjestää eräänlainen säästöryhmä, jossa Am toimi johtajana ja kutsui useita henkilöitä osallistumaan. Jokainen jäsen maksoi sovittuna aikana tietyn määrän rahaa ryhmän tilille, jota Am hallinnoi. Tämä menetelmä ei ollut vain laillisesti kyseenalainen, vaan myös erittäin riskialtis, koska oli mahdollista, että rahat katoaisivat yhtäkkiä. Amin järjestämässä 7 hengen säästöryhmässä 4 osallistujaa kuoli mystisesti. Yksi nainen, joka oli ollut tekemisissä Amin kanssa, kertoi, että hänetkin oli alun perin kutsuttu ryhmään, mutta toisella maksukierroksella hän ei maksanut yli 10 000 bahtin, eli 250 euron summaa, joten Am potkaisi hänet ulos ryhmästä. Näin hän vältti Amin ansan. Säästöryhmän lisäksi Am myös lähestyi ihmisiä ystävällisesti ja yritti sitten tilaisuuden tullen lainata heiltä rahaa. Aluksi Am lainasi vain pieniä summia, jotka hän maksoi takaisin korkoineen nopeasti, saadakseen ihmisten luottamuksen. Vähitellen lainojen summat kuitenkin kasvoivat, ja silloin Am lopulta tappoi rahaa lainanneet ihmiset. Am myös käski joitain uhreja panttaamaan autojaan saadakseen käteistä, minkä jälkeen hän tappoi uhrit ja otti vakuutuskorvaukset itselleen. Eräs uhri sai 150 000 bahtia, eli 3 800 euroa panttaamalla autonsa, mutta menehtyi samana päivänä, kun sai rahat. Tämän jälkeen rahat mystisesti katosivat. Muutamien uhrien kuoltua Am väärensi asiakirjoja saadakseen lisää rahaa uhrien perheiltä. Hän jopa myi erään uhrin kiinteistön tällä tavalla, käyttäen kaikkia mahdollisia keinoja saadakseen rahaa. Eräs vakuutusyhtiön työntekijä kertoi, että Am kyseli usein vakuutusasioista ja esitti outoja kysymyksiä, kuten voisiko vakuutuskorvauksen saada viikossa uhrin kuolemasta ja maksetaanko korvaus sydänkohtauksen jälkeen. Kun Am päätti tappaa uhrinsa, hän yleensä kutsui tämän syömään ja antoi tälle kapseleita, joiden väitti auttavan laihdutuksessa tai koronan hoidossa. Todellisuudessa kapselit sisälsivät tappavan määrän syanidia. Am tarkkaili uhrejaan ja jos he kuolivat, hän katkaisi välittömästi yhteydet ja yritti saada uhrien puhelimet hävittääkseen todisteet. Am ei ilmeisesti pelännyt kiinni jäämistä ja uskalsi jopa valita uhrikseen poliiseja. 10 päivää ennen kointapausta hän surmasi erään naispoliisin. Valvontakamerassa näkyy, kuinka Am ja poliisi istuivat kadun varrella olevalla penkillä, kun poliisi yhtäkkiä menetti tajuntansa ja kaatui maahan. Am ei auttanut, vaan lähti pois paikalta. Ensimmäisessä mediahaastattelussaan Am oli erittäin rauhallinen ja välinpitämätön ystävänsä koin kuolemasta. Kun totuus paljastui, yleisö järkyttyi ja kysyi, kuinka Am oli voinut tappaa niin monta ihmistä useiden vuosien aikana. Mihin Am sitten käytti huijaamalla saamansa rahat? Tutkimusten mukaan hän oli useita vuosia sitten alkanut pelata rahapelejä verkossa ja velkaantui yhä enemmän. Velkojensa maksamiseksi ja uhkapelien jatkamiseksi hän sitten aloitti rikollisen toimintansa. Näin tästä tapauksesta lukiessani kommentteja, että naiset usein murhaavat taloudellisista syistä, ja miehillä taas on yleisemmin seksuaalisia ja vallantunteeseen liittyviä motiiveja. Tässä tapauksessa tämä nyt ainakin tuntuu pätevän. Pari viikkoa Amin pidätyksen jälkeen poliisit pidättivät hänen entisen aviomiehensä Withoonin. Withoonin kodin takapihalta löydettiin palaneita epäilyttäviä lääkkeitä, ja hänen talostaan löytyi paljon lääkkeitä ilman etikettejä. Miehen autosta löytyi myös syanidia, mutta hän väitti, ettei tiennyt siitä mitään. Withoonin lisäksi epäiltyjä oli useita muita, kuten Amin käy, joka oli auttanut Amia myymään koinlaukun, sekä temppelin henkilökunnan jäseniä, koska Am vei usein uhrejaan temppeliin. Todisteiden puutteen vuoksi muita epäiltyjä ei kuitenkaan voitu pidättää. Tapauksen kehittyessä lukemattomat toimittajat ja yleisön jäsenet seurasivat sen käänteitä. Esimerkiksi kun Amia erään kerran siirrettiin,
suuri joukko toimittajia ja muita ihmisiä kerääntyi poliisiauton ympärille. Toimittajat ojensivat mikrofonejaan toivoen, että Am sanoisi jotain kameralle. Am kulki pää alhaalla poliisien saattamana tungoksen läpi poliisiautoon. Kuukausi Amin pidätyksen jälkeen poliisit ilmoittivat yllättäen kolmannesta epäilystä. Hän oli 35-vuotias asianajaja nimeltä Thannicha Aeksuvannavat. Poliisit olivat keränneet riittävästi todisteita siitä, että Thannicha oli auttanut Amia väärentämään, peittämään ja tuhoamaan todisteita, jotta Am voisi välttää kiinni jäämisen. Kolmannen pidätyksen jälkeen Thaimaan kuninkaallisen poliisin varajohtaja Surachate Hakparl ja muutamat muut varajohtajat sekä paikallisten poliisilaitosten johtajat antoivat julkisen lausunnon Amin tapauksesta. Surachate totesi, että poliiseilla oli nyt riittävästi todisteita ja he olivat varmoja, että Am oli vastuussa 15 murhasta, jotka ulottuivat 8 vuoden ajalle 8 Thaimaan provinssiin. Näistä tapauksista oli vain yksi selviytyjä. Muut tapaukset olivat yhä tutkinnan alla ja joissakin niistä oli todisteiden puutteita. Poliisit olivat tutkineet noin 25 000 asiakirjaa ja haastatelleet yli 900 todistajaa. Tämä oli yksi Thaimaan historian pahimmista murhasarjoista. Amin ensimmäinen tunnettu rikos tapahtui heinäkuussa 2015, kun hän meni lentokentälle hakemaan uhrinsa. Seuraavana päivänä uhri löydettiin kuolleena omasta asunnostaan. Am oli varastanut uhrin omaisuuden. Toinen vahvistettu tapaus tapahtui 5 vuotta myöhemmin, elokuussa 2020, kun Am auttoi ystävänsä panttaamaan autonsa saadakseen käteistä ja tappoi tämän myöhemmin. Am vaati sitten uhrin aviomieheltä rahaa auton takaisin lunastamiseksi. Tämän jälkeen Am sitten ilmeisesti vain kiihdytti tahtiaan ja tappoi yhä useampia uhreja yhä tiheämmin. Poliisit tutkivat myös Amin usein käyttämää uhkapelisivustoa. Amin uhkapelihistorian perusteella hän oli vuosien varrella kierrättänyt sivustolla yli 93 miljoonaa bahtia, eli noin 2,4 miljoonaa euroa. Näytti siis siltä, että Am käytti kaikki huijaamalla saadut rahat pelaamiseen. Amin suurin päivittäinen rahavirtaus oli 10 miljoonaa bahtia, eli noin 255 000 euroa. Tämän rinnalla taitavat useimpien ihmisten rahapeliongelmat kalveta. Ei varmaan omakaan äitini enää valittaisi isäni raviveikkauksista tämän kuultuaan. Pääsyytetyn Amin lisäksi toinen syytetty Withun ja kolmas syytetty Thannicha asetettiin myös syytteeseen. Tutkinnan aikana kaikki 3 syytettyä kielsivät syyllisyytensä. Vuoden 2023 heinäkuussa Amia vastaan nostettiin virallisesti syytteet 14 murhasta ja 1 murhan yrityksestä sekä lähes 80 muusta rikoksesta, mikä on ennätys Thaimaan rikoshistoriassa. 3 pääsyytetyn lisäksi myös syanidin myyjät ja asiaan liittyvät verkkosivustot, kuten uhkapelisivu, asetettiin syytteeseen. Vaikka Amin tekemät järkyttävät rikokset olisivat voineet johtaa kuolemantuomioon, hän oli tosiaan pidätyksen aikaan raskaana, mikä mutkisti tilannetta. Jos raskaana oleva nainen tunnustaa kaikki rikoksensa ennen synnytystä, Thaimaan lain mukaan häntä ei voida tuomita kuolemaan. Äidillä on oikeus hoitaa ja olla lapsen kanssa 6 kuukautta tai vuoden ajan ennen lapsen viemistä pois. Tämän jälkeen hänelle langetetaan elinkautinen vankeus. Thaimaassa elinkautisen vankeuden enimmäiskesto on 50 vuotta. Jos vanki käyttäytyy hyvin, tuomiota voidaan lyhentää, ja vähimmäisaika voi olla hieman yli 20 vuotta. Yleisö olikin nyt huolissaan siitä, että Am voisi vapautuessaan aiheuttaa lisää vahinkoa. Am kuitenkin kieltäytyi tunnustamasta syyllisyyttään. Yllättäen 2 kuukautta hänen pidätyksensä jälkeen kerrottiin, että hän oli saanut keskenmenon. Tässä tapauksessa kyllä keskenmeno taitaa olla väärä sana, koska raskaus oli siinä vaiheessa jo niin pitkällä, suunnilleen 7. kuulla. Tämän jälkeen Amin puolustusasianajaja pyysi oikeuslääketieteellistä tutkimusta, koska joku olisi voinut tahallaan aiheuttaa raskauden keskeytymisen. Virallisen lausunnon mukaan sen syynä oli kuitenkin vakava psyykkinen stressi.
Tämän jälkeen oli sitten mahdollista, että Am olisi saanut korkeimman mahdollisen rangaistuksen eli kuolemantuomion, mikä toi helpotusta uhrien perheelle. En löytänyt tietoa siitä, että tästä tapauksesta olisi vielä annettu tuomiota. Yleisesti kuitenkin ilmeisesti uskotaan, että Am tulee saamaan kuolemantuomion. Yleisö odottaa innokkaasti tietoa tästä. Am on ilmeisesti Thaimaan ensimmäinen naispuolinen sarjamurhaaja ja on myöhemmin saanut lempinimen Cyanide Am. Kaikkia hänen uhrejaan ei välttämättä edes koskaan saada tietoon.